Kuuntelepa nämä kaksi komppia ja testaa, huomaat sä näiden välillä mitään eroa. Jos huomasit näissä jotain eroa, niin hienoa. Ilmiönä tässä on kyse kolmimuunteisuudesta. Ja jokaisen rumpalin tulisi sekä osata soittaa että tunnistaa kolmimuunteisia komppeja. Ja tällä videolla me opetellaan, miten se tapahtuu, joten tervetuloa tänne Rumpukoulupasarin rumputunnille. Toi intron komppi me muuten opetellaan tämän tunnin lopussa, joten kannattaa pysyä sinne asti tiukasti mukana. Periaatteessa mikä tahansa tasajakoinen komppi voidaan muuttaa triolimuotoon, eli kolmimuunteiseksi. Ja silloin me ikään kuin muutetaan sitä fraseeraustyyliä. Ja ensimmäinen asia, minkä moni oppiikin, on se, että miten muunnetaan tämmöinen perus beat. Tällaiseen suflemuotoon. Eli suflekomppi on eräänlainen kolmimuunteinen komppi. Ja siinä me muutetaan tämä kasiosa, jota me soitetaan oikealla kädellä, kasiosa trioliksi. Ja siitä tulee se semmoinen ränttätänttä fiilis. Ja kolmimuunteisuuden tuntuma onkin semmoinen ikään kuin vähän pomppiva. Eli se ei ole tasainen, vaan siellä on vähän niin kuin sellainen laukka. Eli ensimmäinen vaihe onkin siis se, että sä opit muuttamaan kasiosat trioleiksi ja soittamaan sen suflekompin. Mutta oikeasti se, että sä opit muuntamaan 16 osanuotteja trioliksi, se avaa sulle ikään kuin ihan uuden maailman. Yhtäkkiä sulla onkin ihan älytön määrä komppeja, joita sä voit lähteä muuntamaan triolimuotoon, vähän niin kuin mä tein tästä videon alussa. Ja seuraavaksi me katsotaankin, mitä tapahtuu tällaiselle kompille, jossa vasen käsi soittaa muutaman haamulyönnin, jotka on 16 osille sijoittuvia nuotteja. Ja tämän jälkeen me lähdetään muokkaamaan niitä sinne triolimuotoon. Ja nyt kun puhutaan 16 osa nuoteista, jotka muunnetaan, ne muuntuu silloin 16 osa trioleihin. Eli 16 osa on koko ajan se, missä pysytään, mutta taas kerran niin mennään siihen triolimuotoon. Ja tämän saman sä voit tehdä myös sit jalalla. Eli jos sulla on joku komppi, missä on 16 osilla pasareita, niin sä voit lähteä myös niitä sitten viemään sinne trioliin päin. Monesti on kuitenkin niin, että kun tällain halutaan soittaa triolimuodossa kolmimuunteisesti näitä komppeja, niitä ei kirjoiteta auki. Sen takia, että siitä nuottikuvasta tulee vähän hankala ymmärtää, se menee aika sekavaksi. Sen takia siinä saattaakin olla usein vaan maininta, että nämä soitetaan nyt kolmimuunteisesti, tai englanniksi siinä voi lukea swing, tai triplet, tai sitten siinä on nuotilla myös ilmastu se lapun alussa joskus, että vaikka 8 osat fraseerataan kolmimuunteisesti tai että 16 osat fraseerataan kolmimuunteisesti. Eli tämmöinen maininta on usein se, mikä riittää, mutta sun täytyy ikään kuin ymmärtää vaan se perusperiaate, että jos sulla on joku suora komppi ja sulta pyydetään, että hei, voiko sä soittaa tämän sillä kolmimuunteisesti, niin sä tiedät silloin, että mitä sillä haetaan. Eli ei ole tärkeää välttämättä osata sitä nuottikuvaa, mutta sun täytyy se kuulokuva osata. Ja seuraavaksi me lähdetäänkin harjoittelemaan näiden 16 osien fraseerausta. Soitetaan ihan suora, tasajakoinen 16 osa komppi niin, että molemmat kädet soittaa tuota haitsukuvioa.
Kun tämä komppi lähdetään viemään triolimuotoon, niin se sun vasen käsi on silloin vastuussa siitä, että se soittaa ne omat nuottinsa pikkasen myöhemmin. Eli sun oikea käsi ei tee tavallaan mitään eri tavalla, vaan se sun vasen käsi tekee eri tavalla. Se soittaa ne nuottinsa ikään kuin pikkasen myöhemmin. Ja jos sä pystyt viemään sen tohon, niin sen voi myös lähteä sitten harjoittelemaan sillä tavalla, että sä palaat aina hetkeksi aikaa siihen suoraan. Ja sitten taas lähdet kolmimuunteisena soittamaan sen saman kuvion. Tämä on tosi tärkeä asia hallita, koska sitten kun sä tiedät, mikä tämä perusmuoto on, niin vaikka sä et soittaisi näitä kaikkia 16 osia, niin sä opit kuulemaan sen, että mihin ne tulee laittaa ne 16 osat. Vähän niin kuin tuossa edellisessä vaiheessa, kun mä soitin näitä komppiesimerkkejä, niin ne on helpompi saavuttaa, kun sä hahmotat tämän asian. Nyt me lähdetään sitten harjoittelemaan sitä alun komppia, joka oli tämmöinen, niin kuin varmaan huomasit, että mun vasen käsi ei soittanutkaan tonne haitsuun, vaan se oli tuolla virvelissä. Ja se onkin tässä nyt se iso haaste, koska me soitetaan sillä vasemmalla kädellä koko ajan haamulyöntejä. Ihan alkuun kannattaa tämä peruskuvio soittaa niin, että se sun vasen käsi on siinä haitsussa. Tätä haamulyöntien soittamista tuohon virveliin kannattaa aluksi mennä ihan tämmöisellä peruskroovella, missä ei ole mitään ylimääräisiä basarin iskuja. Ja pidä huoli nyt siitä, että ne vasemman käden lyönnit on ihan supermatalalta soitettu. Muuten se tulee olemaan aivan järkyttävän kuulonen. Eli tämän onnistumiseksi vaaditaan se, että ne haamut tulee sieltä matalalta. Sen jälkeen lähdetään hakemaan sinne näitä passorumpuja ja soitetaan tämä aluksi ihan tällä suoralla meiningillä, ei kolmimuunteisena. Haaste tässä tulee olemaan juurikin ne nuotit, missä passorumpu ja vasen käsi osuu yhtä aikaa. Koska haamulyönnin soittaminen vasemmalla kädellä ja kuitenkin passorummun lyöminen isosti samalla hetkellä, niin se on monelle aika hankalaa aluksi. Eli harjoittele sitä aika tarkasti. Ja sen jälkeen me lähdetään miettimään sitä ränttätänttä. Ja lähdetään fraseeraamaan ne samat rytmit ikään kuin sen mindsetin kautta. Sen jälkeen, kun sä oot opetellut nämä erikseen, niin voi lähteä harjoittelemaan sitä niin, että vaihtaa aina lennosta sitä fiilistä. Yksi tapa, millä se on vähän helpompaa, on se, että jos tekee sinne väliin vaikka jonkun fillin, niin lähtee sitä jo vaihtamaan kolmimuunteiseksi. Esimerkiksi näin, että ottaa ihan 16 osia joko suorana, riippuen siitä, että onko sä mennyt suoraan komppiin, tai ränttätänttä kolmimuunteisena, jos sä menet kolmimuunteiseen komppiin. Netissä saattaa tulla usein vastaan myös tällainen välimuotokomppi, eli semmoinen, mikä ei ole suoranaisesti kolmimuunteinen eikä suora. Ja jos sä haluat tietää siitä enemmän, niin suosittelen, että katso ton videon, mä opetan sulle siinä tämmöisen drunk feel -kompin, mikä ei oikein osu kumpaakaan näihin laariin. Kiitos, että olit mukana tällä rumputunnilla, ja toivottavasti nähdään seuraavalla myös. Moikka!